Moikka kaikki katselijat, mie olen Lauri ja tervetuloa seurailemaan kuudennetta Crash Bandicoot läpipelujaksoa. Viime kerralla me aloiteltiin tän saaren toinen puoli ja päästiin 4 ekaa tasoja, jotka oli käytännössä niinku vieri vieren niin lävitte. Ja nyt meillä on tää Pinstripe Potoroo-boss. Mä muuten ajosin tälle nimelle tuossa ennen kuvauksen aloittamista ihan huolella, mutta tää on se, josta mä viimeksi puhuin, että mä en muistele tätä hyvällä. Mä en oo koskaan ennen tätä pelannut niin kuin oikeastaan ollenkaan, en mä oo tätä läpikaasti päässyt. Mutta mä muistan, että tää on hankala, joten nyt toivotaan vaan parasta, että meikäläinen muistaa väärin. Ja tuota joo, tää on niinku tämmönen jonkun sortin rotta, joka tykkää ammuskella viemärissä tuolla konekiväärillänsä. Ja nyt kun mä siis itse asiassa oon tässä tasossa, niin mä muistan, että mä oon yrittänyt tätä joskus. Mun mielestä tässä ehkä paras tekniikka, tää nyt on vaan se, miten minä itse muistan, että aina kun tää yrittää juosta, niin aina kun tää tyyppi yrittää juosta, niin vaihdetaan ei vaiheta puolta, vaan lyödään silloin, kun se yrittää juosta. Vieläkin ammuskelee, äläpä itse asiassa ja nyt sillä menee, ja sitten sillä menee jossain kohin tosiaan tuo konekivääri lukkoon, niin olikin. Joo, nyt mä muistan, miten tää toimii. Okei, siis kun mä sanoin, että mä en olisi pelannut, mutta kyllä mä oon tainnut tätä joskus pelata. Aina joo, tässä piti ottaa hupsista keikkaa. Mutta joo, ennen kuin mä aloitin kuvaamaan tätä jaksoa, niin voi herran pieksut mitä säätöä taas. Siis meikäläisellä tuttuun tapaan facecam tuutti ongelmia. Hei, ihana facecam siellä. Hyvä, että te sentään nyt pääsette sen näkemään, mutta sen verran oli tosiaan tämänkaan ongelmia, kun ei taas mennyt kuva mennä fokussiin ja muuta vastaavaa. Sitten mun Windows keksi, että se rupeaa nyt päivittämään, eli multa käynnistyi koko kone uudestaan. Siinä välissä, kun Windows käynnistyi uudestaan. Tuossa pitää vielä odottaa. Mä taisin kuulla saman kohtaan äsken. Joo, mä pysyttelen vaan täällä puolella vaikka koko ajan, mutta niin tosiaan siis Windows. Miten mä aina unohan tän apua? Windows käynnistyi uudestaan. Mä olin kerännyt justiinsa laittaa kuvauksen ekan kerran päälle. Niistä mä jouduin aloittamaan tää alusta. Ja nyt kun mä olin toisen kerran aloittamassa, niin mulla on siis tässä vettä tuossa vieressä. Mä en muuten vielä ota sitä vesilasia, mä otan sen vasta tuossa tason jälkeen. Niin mä onnistuin kaatamaan mun vesilasin pöydälle ja mun piti tehdä vielä hirveä luutuomisoperaatio siinä välillä. Hieman ärsyttää, mutta minkäs teet? Ja nyt se juoksee tuonne tuo Pinstripe Potoroo. Että mä rakastan tuon bossin nimeä. Ja nyt se odotetaan vielä, että se tuossa ampuu kerran. Nyt se sen konekivääri rupeaa reistailemaan noin. Sitten mennään vissiin takaisin tänne, joo. Aina kun sillä rupeaa siis reistailemaan tuo ase, niin sitten pompataan vasta sitä päin. Okei, nyt mä en edes yritä juosta, sillä menee liian kauan. Katsotaan, pitääkö mun vaihtaa puolta tässä välissä. Voi olla, että se on nyt niinku aina tuolla. Joo, mä vaihan nyt tänne puolelle ja seuraavalla kerralla, kun se tekee ton, niin meikäläinen käy lyömässä sitä. Ei tää itse asiassa nyt ollutkaan ihan niin vaikea bossi, kun tätä rupeaa miettimään. Tässä pitää vaan tajuta, miten tää toimii. Sitten pysytään vielä kerran täällä ja katsotaan, missä kohin sillä seuraavaksi reistailee se. Ai siinä, no niin hyvä. Okei. Mä luulin, että tää olisi ollut vaikeampi, mutta tää oli ihan hirvittävän helppo bossi. Pitää vaan tietää, mitä tekee ja pitää olla hyvä pelaamaan niin kuin minä. Tämän kunniaksi voidaan ottaa vettä. Okei, ei kyllä oteta tuon kunniaksi vettä, se meni niin. Okei, otetaan sen kunni. Nyt mä en taas tiedä, mitä mä selitän. Kyllä mä otan vettä, koska mulla meni bossi, niin nyt lähdetään The High Road. Jos mä en väärin muista, niin tää on nyt toinen siltakenttä tässä pelissä. Joku katsojahan oli jossain kommentissa sanonutkin, että just tämä, tää on aapa syvältä. Ja mä hyvin uskon, että tää on syvältä. Mä menin viime kerralla jo sillä kunnon huijaustekniikalla ja sama me tehdään nyt. Mä en nimittäin, pitää vaan toivoa, että mä pääsen hyppäämään tuonne kaiteelle. Mä en nimittäin aio edes yrittää. Vaikka mä viimeksi sanoin, että mä aion ekaksi yrittää ennen kuin mä rupean tekemään tätä huijaustekniikkaa, niin nyt ei kyllä yritetä. Nyt vaan juostaan tää lävitte, tää näyttää niin vaikealta tää taso muutenkin, että joo ei. The High Road, onko se niinku suomeksi joku valtatie tai moottoritie tai joku vastaava? Jos on, niin tämä on toki Crashin näkemys moottoritiestä tai valttiestä. Tuo kilpikone lähtee tuosta nyt heti ensitöikseen vekeen. Ja tässä on muuten itse asiassa semmonen vinkki, että liikkukaa nuoli näppäimillä, että pystytte niin paljon tarkemmin liikkumaan niillä pelkästään niin kuin etiäpäin. Koska jos ei liiku nuoli näppäimillä, niin käy huonosti. Mä nimittäin siinä viime kentässä yritin pariin kohtaan liikkua tällä analogitatilla. Mä itse asiassa nytkin vedän sillä, se on liian riskialta sitten, että mä vaihdan noihin ristinäppäimiin. Se on huomattavasti, no niin just näin, ei pitäisi tunaroida noin yksinkertaisessa kohtaessa. Tai nyt helposta kohdassa sanolara, joka vaan huiputtaa tämän koko tason läpi. Katsotaan, niin tässä on jossain kohin kuitenkin semmonen, että sä et pysty menemään tänne kaiteen päälle tai siihenkin tulee jotain. Toivottavasti ei oo, koska jos tulee, niin sitten mä oon ongelmissa ja mulla menee koko loppujakso vetää tätä tasoa läpi. Mutta joo, tosiaan nythän on meikäläisellä taas koeviikko menossa, se on itse asiassa ollut nyt parin viime videonkin aikana. Mutta tää on kyllä siis oikeasti kivaa, kun mulla oli, itse asiassa eilen oli englannin koe.
Ja tuota, seuraava koe mulla on vasta maanantaina ja sekin on etäkoe. Toivottavasti nää ei puutua, tuosta ei puuta hyvä, eli voi vieläkin huiputtaa lisää. Mutta niin, mulla on tosiaan etäkoe seuraavaksi maanantaina, eli mun ei nyt niinku tavallaan... Mitä mä tein tuossa, mä olisin voinut juostettu läpi. Mun ei tavallaan nyt siis niinku yhteen kouluviikkoon, viiteen päivään tarvitse lähteä kotoa yhtään mihinkään, mikä on kiva asia. Toki mun täytyy lukea kokeisiin, mutta että koululle ei tarvitse mennä, se on oikein mainio asia. Tykkään siitä äärimmäisen paljon. Mä en jää tuota... Okei, no mä nyt yritin jäädä ottamaan sen lol. Mä tuhoan tuon kilpikonnan, sitä mun piti äsken tehdä, mutta siis tuhotaan sinut eka. Sen jälkeen, jos mä saisin tuolta kivasti tuon, ja nyt sitten antaa tuon TNT räjähtää, noin. Ja nyt mun pitäisi saada tuo elämä tuolta. Ainakin mä toivon, joo kyllä mä saan sen. Mä olisin voinut tietty hyppää sen checkpoint-laatikon päältä siinä alussa, ja mä yritinkin sitä, mutta mä epäonnistuin. Mutta joo, siis voi, että tää krässikin rupeaa oikeasti olemaan aika niinku loppupuolella. Tuntuu hassulta. Ei uskoisi, että tää on mennyt näin nopeasti tää läpipelu. Nytkin on vasta yli 6. jakso. Katsotaan, niin mä oon oikeasti sanonut senkin väärin. Ei enää tämän kuvaussession aikana ei yllättäisi yhtään, jos mä olisin sanonut vielä jonkun jaksonumeronkin väärin. Nyt äkkiä pois tuosta. Mä oon huomannut, että mitä kauempana mä pysyn teistäni sen parempi. Mutta joo, tosiaan, hei, kommentteja taas. Mä en tähän videoon, tai oikein, kyllä mä varmaan... Mä selitän. Tietysti mä laitan kaikki kommentit, niin kuin, joita mä luen videolle. Mulla ei ole nyt tuota YouTube Creator Studiota, koska mä muistan ulkoa. Ei ollut ihan kauheasti tullut mitään niin kuin, erityisempiä kommentteja. Oli tullut muutama klassinen eka, toka, kolmas, neljäs kommentti. Niistä voin puhua kohta, mutta sitä oli kysytty, että tunko mä pelaamaan nuo Crash Bandicoot 2, 3 ja Warp, ei Warp, niin kuin sen mikä Crash Bandicoot 4 läpi vielä. Niin tosiaan kyllä mulla olisi ideana, että mä ainakin tuota, mä muuten tunaroin tuossa hyvin helposti. Tää näyttää nyt niin yksinkertaiselta kohdalta, että mä voin mennä tän läpi. Koska tästä ei oikein pääse tuon kaiteen päälle kätevästi. Mä nyt otan riskin ja yritän tuohon. Okei, hyvä, mä pääsin siihen. Ja mä oon nyt niinku vasemmalla puolella. Mä en saa yhtään pelata täällä, mutta toivottavasti se ei eroa niin paljon tuossa oikealla puolella menemisestä. Ja okei, me saatiin The High Road läpi. Eikä mennyt edes 10 minuuttia, niin joo, hyvä. Se taso oli siinä. Täysin legitisti. Helppo taso. Kannattaa pelata, hyvä. Mut siis tästäkinhän niinku täytyy käydä niitä... Jos peliä tahtoo 100% saada, niin pitää niitä hiipaten reliikkejä käydä saamassa. Ja ei, en ryhdy siihen. Ihan kauhea idea. Hyvin hirvitys. Mutta joo, tosiaan tuota... Me Slippery Climb on seuraava taso. Nyt taas Lare, keskity yhteen asiaan. Se mitä meikäläisen piti sanoa, niin että mulla on tosiaan siis 25. päivä tulossa synttärit. 25. helmikuuta tänään on hetkinen, mitä 4. päivä helmikuuta, kun mä tätä kuvaan. Mutta niin tosiaan, mä oon miettinyt, että mä toivoisin itselleni uutta kameraa. Ja nyt ollaan muuten tämä taso. Tää on aivan karmea, ihan oikeasti. Mä oon pelannut muistaakseni tähän asti, tai johonkin hyvin samankaltaiseen tasoon asti tätä Crashia ennen. Ja tätä edemmäs mie en oo ikinä päässyt. Tai sitten mä vaan muistelen jotain vielä vähän tuota vastaavan näköistä, mutta saman nimistä tasoa. Tää on siis ihan kauhea oikeasti. Mä vihaan tätä. Jos mä tämän pääsen läpi, niin lol, koko video on siinä. Okei, ei saa nähdä miten nopeasti tai miten kauan tai vähän aikaa mulla kestää. Mutta varautukaa siihen, että nyt tulee niitä leikkauksia aika paljon. Ja varautukaa siihen, että nyt tuota tulee kirosanoin. Okei, mä en rupea kiroilemaan videoillani, mutta varautukaa, että tässä tulee kestämään. Tässä voi kestää hyvin pitkään. Mä tätä alkua varmaan menen tälleen vielä ilman, että mä alan editoimaan. Mutta sitten heti, jos mä rupean kuolemaan enemmän, niin mä editoin näitä. Ja nyt mä voi olla, että mä en tuu edes niin kuin sanoa, että tähän kohtaan tulee leikkaus. Jos mulla vaan menee moti johonkin kohtaan, niin mä vaan alan olemaan hiljaa ja se, niin kuin vedän se ite läpi. Ja sitten katsotaan, missä kohin mä taas rupean selostamaan, mutta joo. Niin tosiaan uutta kameraa, sitä on miettinyt, että voisin ostaa itselleni. Mähän itse en oikeastaan kameroista ihan erityisen paljon edes tiedä, vaikka YouTube-videoita teen, niin mulla nyt tuo facecam onkin. Mulla tosiaan on tällä hetkellä Canon EOS 650D-järjestelmäkamera. Se on itse asiassa meidän perheen, ja mä ajattelin, että mä hommaan itselleni ihan oman. Niin jos teillä on vaan ehdottaa jotain järkkäriä, jonka mie ostaisin, niin sanokaa mikä. Mä oon miettinyt tuota Sonyn A6400 ja siihen jotain Sigman linssiä. Mä voin pistää ne tarkemmat mallit tuohon. Mä itse asiassa kun Luukin kanssa kuvailin Lego Star Warsia, niin häneltä kyselin, koska tiedät, että Luuki tietää noista kamerajutuista ehkä pikkasen enemmän kuin minä. Sain sieltä aika paljon niin kuin hyödyllistä informaatiota, että millainen kamera mun kannattaisi ostaa ja mikä linssi ja näin päin pois. Mutta jos teillä vaan on tietoa kameroista ja teillä on ehdottaa jotain, niin kertokaa tuonne kommentteihin. Toivottavasti mä en mennyt liian... Okei, mä menin liian aikaisin.
No josko se nyt sitten menisi läpi? Tässä tasossa saa itse, no niin nyt se menisi sentään se kohta läpi. Mut siis tässä tasossa saa kyllä olla ihan pahuksen nopea, että pystyy nää muutamat kuhat menemään lävitse. Ja joo, tää on nyt just se taso. Mä oon tästä niinku valittanutkin muutamassa jaksossa, että mä en kyllä yhtään odota, että mä jossain kohin joudun tän pelaamaan läpi. Mutta se on just nyt tää taso, tää Slippery Climb. Mä en muistanut yhtään, mikä tän tason nimi olisi, mutta tää on kyllä niinku hyikamala. Mä odotan, että no joo, nyt sitten seuraavan kerran, kun tuo tulee, niin tästä on meitä tosi äkkiä. Hyvä. Tää näyttää just siltä, että tähän tasoon ei ole ihan liikaa laitettu checkpointteja sua auttamaan, eli tää on vaan mentävä niinku kuolematta läpi, jos sä tahot päästä. Tää ei siellä on checkpointti, no niin nyt ihan sama mitä tapahtuu, niin mä otan tuon checkpointin loistavaa, jes hyvä. Olipas kauhea, mutta mä en oo tässä varmaan ollut koskaan näinkään pitkällä. Kyllä niinku oikeasti auttaa, että mulla on tällä kertaa semmonen niinku peli tai versio pelistä, tai mä, niin, auttaa kovasti, että mulla ei ole sitä pientäkään input-lagia, joka mulla oli sillä hiivotin pleikka nelosella pelattaessa. Tää on itse asiassa ollut paljon kivuttomampi tähän mennessä. Ja tosiaan tähän Insane Trilogiinahan on lisätty semmonen, mikä mä en tiedä miten se taso lausutaan, mutta kumminkin tämmönen niinku hyvin samantyylinen ja samannäköinen kuin tää taso. Mutta semmonen, se on poistettu siitä ihan alkuperäisestä Crash Bandicootista, koska mä en tiedä, eikö ne kerännyt viimeistellä sitä vai oliko se vaan kaikkien mielestä liian vaikea. Mutta se on tuotu bonustusina tähän Insane Trilogiin. Ja ennen kuin kysytte, että tulenko pelaamaan sen läpi, niin en tule. En aio pakottaa itseäni pelaamaan ihan kauheaa tasoa lävitse, koska tämäkin on jo ollut kyllä ihan tarpeeksi haasteellinen tähän mennessä. Mutta siis tässä on, nyt kun tuossa äsken kun oli hiljaa ja vaan kuuntelin tätä peliä, niin siis tässä on tosi ihana tää musiikki. Mä tykkään itse asiassa ihan valtavan paljon tästä. Tosi, niinku siis, Crashit on kanssa siitä ollut kyllä aina mahtavia, että vaikka nää on haastavia ja välillä saattaa ruveta ärsyttämään, niin näissä on silti niin vitsi hyvä musiikki, että se ei haittaa ketään. Ja nyt me päästään tämmöseen Anbrio-bonustasoon. Tosiaan varoitan, että nää on sitten hankalia, mutta me saadaan tästä checkpointti, niin vaikka mä en saisi kaikkia bokseja, niin mä tuun pelaamaan tän lävitte. Ja nää on tosiaan just tän tyylisiä, että näissä on ekaksikin ihan hirviä määrä TNT:tä ja näissä mennään nopeasti. Se on näille niinku yhteistä. Mä en tiedä mitä mä tein, mutta mä pääsin tän just lävitte. Mä missasin 2 boksia, mutta mä sain 6 elämää. Nää on siis niinku, nää on tosi tuotteliaita tasoja. Ja nyt hei, otetaan kyllä vettä taas tähän väliin, se meni niin hyvin. Ja mä vaan tosiaan toivon sitten, että nuo oikeasti toimii checkpointteina, koska mä en aio vetää tuota alkutasoa lävitte. Tai tuota äskeistäkään kohtaa enää uudestaan lävitte. Mutta niin tosiaan, jos ette Discordissa vielä ole, niin ehdottomasti tulkaa muuten sinne. Mä laitoin tänään aamulla Discordiin semmoseen, mä voin pistää sen tonne videon kuvauskenttäänkin, vaikka mä muuten en olisi päässyt tuosta niin ihan sama ottaa yksi kuolema. Ja jes, tää toimii checkpointina, eli ei mitään. Mutta niin tuota, mä pistin Discordiin semmoseen jaetun docs-tiedoston, jonne jokainen teistä voi käydä kirjoittamassa pelejä, joista taas on sitten nähdä mun tekevän läpipeluun. Mä laitan sen tuonne videon kuvauskenttään sen saman läpipeluulistan, niin sinne tosiaan, siis aina jos teillä tulee, jos tahotte vaikka, että mä teen New Super Mario Bros. Wiistä läpipeluun, niin käykää kirjoittamassa sinne New Super Mario Bros. Wii. Kaikki pystyy tosiaan ihan vapaasti editoimaan sitä. Mä pääsin tän tason läpi, paitsi että okei, en sano mitään. Sä heität nyt, sitten mä juostaan tuonne, hyvä. Sitten sä heität vielä kerran, niin mä tuhoan sut siitä. Ja vielä vika hyppy. Mä oikeasti pääsin tän tason läpi. Mä oon päässyt nyt tässä jaksossa 3 semmoista tasoa, joita mä en oo ikinä aikaisemmin päässyt läpi. Ja ne on kaikki mennyt ihan älyttömään helpolla. Mulla ei oo sykemittaria, mutta jos mulla olisi, niin se vetäisi niinku tällä hetkellä jossain miljoonan paikkeilla oikeasti siis. Hyi kamala. Lights out. Ehkä me yritetään... Et nyt seivaa yhtään mitään. Tähän väliin ei. Ehkä me yritetään vielä tätä tasoa ainakin. Mä en ole kuitenkaan vasta kuin vartin kuvannut ja ihmiset on muutenkin halunnut pidempiä jaksoja, niin nyt mennään. Hei, mäpä muistan mikä tääkin taso on. Ainakin tässä kuolee helposti, jos ei muuta, mutta siis tuota... Joo, tässä aku toimii sulle semmosena ikään kuin niinku valona. Ja sitten jos sulta... Yritähän Larri nyt, ei ole niin vaikea. Ei saa mennä niin kovalla kiirellä, mutta niin, jos sulla ei ole valoa, niin tää taso menee aika hankalaksi, eli tää on vaan pakko niinku pystyä juoksemaan läpi, ja toivottava parasta. Mä en tiedä, tuleeko täällä kauheasti vihollisia, mutta täällä on näitä, tai siis, jos sulla ei oo tätä niinku aku-akumaskia, niin nää on käytännössä sokkohyppyjä kaikki. Checkpointti siihen väliin, ja sitten eteenpäin. Tulee tässä ihan mieleen ne tasot, joissa juostaan sitä kiveä karkuun. Yhtä niinku hektisiä näissäkin on liikuttava koko ajan, no eipä mitään.
tää ei oo tähän mennessä osoittautunut vielä ihan niin vaikeaksi. Tai no ei saa taas sanoa, että siis jos mä sanon, että taso ei oo vaikea, niin sitten mä en ainakaan pääse sitä läpi. Mut sitten jos mä en sano siitä mitään, niin mä oon näyttänyt pääsemässä hyvin läpi. Ja miten mä, että mua ärsyttää. Siis kun välillä musta tuntuu, että mä en vaan osaa painaa sitä hyppäysnappia tai katsoa, mihin mun pitää hypätä. Se on hyvin syvältä tällainen. Nyt ihan rauhassa, Lare. Ei ole vaikea taso kyseessä. Mä tiedän, että mä en saisi sanoa sitä, mutta mä sanon, koska se on ihan totta. Ei tää nyt oikeasti ole vaikea taso. Sitten osumma siihen. Ja tässäkin on kanssa niinku, tässä on ihana tämmönen mysteerinen musiikki. Ja checkpointti olisi muuten kanssa, olihan täällä rottia, heti vihollisia. Nyt taas tuota checkpointti, kuten olinkin sanomassa, niin kelpaisi oikein mainiosti. Hei, siitä checkpointti. Hyvä. Itse asiassa, tää on kyllä semmonen peli, että mä en yhtään ihmettele, miksi porukka tykkää speedrunnata tätä ainakin paikotellen. Mä muistan, että mä oon ite aina miettinyt, että kyllä niinku en Crash Bandicootia en eläessäni speedrunnaisi, mutta nyt kun tätä pelaa, niin on se yllättävän hyvä. Tässä on paljon tämmösiä tosi nopeatempoisia tasoja. Tää ei näytä kivalta, siitä apua ku. Miksi se ei muuten ollut hajotettavassa boksissa, onpa jännää. Kai se haluttiin vain näyttää pelaajille, jotka ovat joutuneet tuossa odottamaan niin paljon, että hei, siinä on sinulle taas valua. Okei, mä olisin päässyt, että hei, siellähän tuo tason loppukehää, mutta ei tää ole vaikea. Nyt vaan otetaan vielä yksi yritys ja väistellään noita tuota, mitä nää nyt on, keihäitä. Mä en yhtään tiedä, miten noita pitäisi kutsua. Jos täällä on joku, joka tietää, millä nimellä noita kutsutaan, niin sanokaa. Heiluvi. Mä sanon noita heiluviksi keihäksi, koska te olette huomanneet, että mä tykkään muutenkin aina nimetä asiat tosi oudosti. Sitten ihan rauhassa, ei ole mitään kiirettä. Mulla on kuitenkin, mä luulisin, että nää akuakut toimii tarpeen tulle myös niinku semmosena, että sä pystyt damage boostaamaan itses läpi asioista, jos ei meinaa muuten onnistua. Vieläkin kerkeää ja sitten vikahyppy. Noniin. Se oli itse asiassa, musta tuntuu, että mä puhuin tässä jaksossa normaalia vähemmän, koska mä pidän tän jakson muuten nyt lyhyempänä. Viettä taas tähän väliin. Mä luulin, että mä puhuin normaalia vähemmän, mutta mä luulin, että mä keskityin normaalia paremmin. Se ei yhtään haittaa, koska mä pääsin 4 tasoa, joista kaikki vaikutti ihan uskomattomalta roskalta, niin mä pääsin ne kaikki läpi. Mutta hei, tässä välissä kiitos kovasti kaikille, että katsoitte tän jakson Crash Bandicoot läpipeluuta. Jos piditte, niin muistakaahan ehdottomasti jättää tykkäys tälle videolle. Arvatkaa, kuka on muuten tajunnut just, että mulla ei ole ollut facecamin nauhoitus päällä. Mä katsoin mun kameraa, voi... Ei luoja. Mä oon ollut tuossa niinku kamera esikatselussa, mutta mä unohdin painaa sen päälle. Ei siis facecamia tässäkään jaksossa. No mutta hei, kiitti kuitenkin, että katsoitte tämän jakson Crash Bandicoot läpipeluuta. Jos piditte, niin muistakaahan painaa tykkäysnappia ja tilata kanava ja jakaa kaverille. Tulevaisuuteen saakka, mieli Lauri. Me nähdään silloin sinne saakka. Se olisi mun puolesta vaan, että morjens!